toi meidän koirien yhteinen tutustuminen. Eli suunnitelma ei mennyt niin kuin olin ajatellut. Aamulla, kun oltiin lähdössä, niin toinen auto oli pakko viedä huoltoon. Siinä syttyi moottorimerkkivalo ja me jouduttiin lähteä pienemmällä autolla matkaan ja pojat jäi sitten kotiin suunnittelusta poiketen. Tämä tarkoitti sitä, että Pentu kyllä matkusti mun kanssa etupenkillä, mutta pojat ei päässyt ajomatkan aikana tutustumaan Pentuun. Tästä autohässäkästä johtuen kävi sitten niin, että meillä tuli Pennu hakumatkalta vähän kiire toisella töihin. Ja mun piti saman tien, kun päästiin kotiin, niin lähteä viemään toista rautatieasemalle, joka tarkoitti sitä, että mä siinä kohtaa jouduin laittaa Pennun noin 10 minuutin ajaksi tuohon autoboksiin totuttelematta ja otin sille reissulle sitten pojat myöskin mukaan. Eli me lähestyttiin tätä tilannetta oikeastaan justiinsa niin kuin en olisi halunnut tehdä, mutta ihan hyvin tämä meni näinkin. Eli 10 minuuttia pojat ehti kuunnella tämän Pennun huutoa siellä boksissa, kunnes päästiin kotiin. Pentu sai tosiaan tutustua kaikessa rauhassa tiloihin ilman poikia, mutta sitten oli esittelyjen aika ja aloitettiin se noin, että pojat oli olohuoneessa pienen portin takana ja sitten yksitellen esittäydyttiin. Näiden klippeen välissä on kulunut aikaa jonkun verran, eli nämä ei ole todellakaan kaikki saman setin sisällä kuvattuja. Eli esimerkiksi toi, että pojat oli tuolla portin takana ja Pentu toisella puolen, niin siitä kesti aikaa, että homma ikään kuin tasoittui kaikkien osalta. Ja sitten vasta otettiin yksitellen nämä tutustumiset. Tässä Kontion kanssa videolla voi nähdä sen, kun Pentu ei oikeastaan ole kauhean kiva juttu eikä kiinnostava juttu. Kontio on tosi äänekäs luonnostaan, eli sillä tulee mörinää ja örinää tosi paljon ihan kaikenlaisissa tilanteissa. Eli tämä ei ole mitenkään poikkeuksellista, että se vain Pennun läsnä ollessa ääntelisi näin. Mutta sen elekielestä näkee, että se haluaisi olla mun lähellä, mutta toi Pentu on vähän vielä outo. Kontio auttaa tämmöiset pienet pelaamiset ja vähän niin kuin fokuksen siirtäminen vähän muualle, niin se ei joudu ikään kuin niin ahtaalle sen Pennun kanssa. Pentuhan suhtautuu Kontioon tässä paremmin kuin täydellisesti, eli antaa sille kaiken tilan ja kunnioittaa kaikkea ääntelyä. Tämä meni siis kaikin puolin oikein hyvin. Tämä olisi voinut sujua huonomminkin. Ja nämä on myös tärkeitä kohtia mulle, että nämä lelut esimerkiksi on ollut täällä jo entuudestaan pitkään, että ne ei ole mitenkään hirveän merkityksellisiä asioita meidän koirille. Toki ne on kuitenkin merkityksellisiä, sillä mä tykkään pitää koirilla leluja, koska ne niitä tykkää kantaa. Mutta tarkoitan, että ei ole esimerkiksi uusia leluja tässä hetkessä saatavilla. Ja Pennulle paljon rohkaisuja sosiaalisesti, kun se on hienosti. Ja sitten tuli Valtin vuoro. Tämä taisi tosiaan olla Valtin toinen kerta Pennun kanssa. Eli nämä on tosi lyhkäisiä hetkiä, mitä ne on sen Pennun kanssa siinä hetkessä ollut. Valtin leikkityyli olisi vääntäminen ja painiminen, jota se myös tässä yrittää lähteä kyselee. Tässä näitä irvistyksiä, mitä Valtilla näkyy, niin mä itse tulkitsen ne semmoisena leikkiin kutsuna ja pienenä epävarmuutena siitä, että miten tämmöisen pienen otuksen kanssa pelataan. Ja muistan kehua myös Kontiota silloin, kun se on rauhallinen tuolla toisessa tilassa, koska tämä on kuitenkin kiihdyttävää koirille katsoa
kun toinen tutustuu toiseen uuteen yksilöön. Ja se ei ole itsestään selvää, että sitä pystyy sivusta seuraamaan osallistumatta. Näin meillä meni ensimmäiset tapaamiset.